Okei, mennään sitten. Selvä. Okei. Ei oo niin, johon. Mä tajusin, että tää siivous on Pekka. Mä oon veskejä, en tiedä, tuskin me niissä mitään tehdä. Aivastus tuli. In case you needed proof, coffee was a diuretic. Tässä lukee. Käy. Okei, kai ilmeisesti mä oon väärin. Ei kuulu. Ei näy yhtäkkiä. Another janitor? Was the last one a heart attack or a budget cut? Jeps, mä oon janitori. I'm gonna get out of here when I log my OT for the week. Man, it's not about being effective, it's about seeming to be effective. We're just vectors on a graph, man. Yeah, limiting civilian freedom is a great substitute to actually doing anything. Long may it continue. I gotta get back to it. Sure. Teekö mä tietä käy koneelle? Ne puuttuu mission objektiiviin. Siksi hän on vaan mennyt seuraavaan huoneeseen. Tai... jotain nyt tekee, kun tänne kerran pystyy tulemaan. Hello. No ei mitään sanottavaa. Okei, siis tää siivoo vaan käytäviä vai? Okei. Okay. Siis mitä hyötyy näistä näihin huoneisiin? Ah, tässä on jotain. Siis ihan muuten vaan vai? Ei. Tosi hauska. Tänne ei varmaan pääse. Back off! Ja mä arvasin. Okei, okay, joo. Liian pitkälle meni. Mä varmaan. Tässä turhaa aikaa menee, että mä palaan takaisin, jotain oikeasti tapahtuu.